Moikka vaan YouTube, tässä Matapoju. Mä pelaan Minecraftia yksin. Ja tää on sellaista peliä kuin Skywars. Ja niin mä pelaan tässä muutaman roundin. Tää on mun eka video, että mä en usko, että tästä tulee mitään kauhean hyvää ja muuta, mutta mennäänkin sitten itse asiaan. Juu. Ei kun menoksi. Mä oon tosiaan pelannut tätä peliä aika paljon, että mä tiedän tärkitti. Tässä mapissa on hyvä, kun tuossa on ironia, niin pystyy tekemään tätä full ironit. Ja mä en ole mikään kauhean hyvä tässä lajissa vielä kuvauksen jalossa taidossa, mutta niin, mä pelaan tän ja sitten nähdään mitä tulee. Aha, joku vippi Noboille sanoi, että mulla on Noboille. Mutta niin, elikkä mun kanavalla ei ole vielä mitään, ei yhtikäs mitään, mutta mä tulen pelailemaan erilaisia pelejä yksin kavereitten kanssa ja yksin. Ja tää enimmäkseen Minecraftia pelaan kavereitten kanssa, joskus pelaan yksin. Ja sitten muita saatteita pelejä, mitä on niinku jossain pelipaikoissa vaikka. Tai joku peli, mitä niinku ehdottaa ihmiset, ketkä joskus saattavat eksyä minun videoihin ja katsovat, että aha, video, katsotaan kuinka huono minä olen. Ja voi ehdottaa, että jos haluaa, että mä pelaan jotain peliä, niin mä voin pelata. Mutta yksi juttu, mitä mä en pelaa, on sotapelit. Mä en tykkää ollenkaan sotapeleistä. Ainut sotapeli ehkä mikä on, niin on ehkä Tank Online tai sitten Plants vs Zombies Garden Warfare sitten kun mä saan sen. Koska meidän tietokone ei ole, mä en ole vielä saanut sitä. Mutta niin. Stone tässä pelataan. Yes. Hyvää luuttia. Kerran mulla kävi niin huonosti, että mä joudun tekemään cobblestone-generaattorin itselleen tässä heti startista. Sitten ei vitsi, mä en saa timanttimiakkaa muuten. Se on harmi. Tiputaan toi tyyppi tosta. Mä oon täällä piilossa näin. En tee mitään. Aha, tuolla tuleekin jo fightia. Eikö ei olekaan, onks noi tiimiä tai jotain? On näköjään. Joo, en mä tätä rupea tiputtamaan. Paitsi jos se lähtee mun kimppuun, niin sitten. Mutta en muuten. I don't want to be a douche. Juu, tuo on vähän hiljasta. Hiljasta hommaa minulla. Pup! Don't come here! I'm dangerous troller. Be gone! Lägää vähän. Don't become here. Don't get over here. Don't you even try. Behind you! Oh, sorry, mä puhun englantia. Hala. Mä sanoin. Please don't kill me.
Oh my god. Mä oon niin kuollut tässä pelissä. Pikaan! Missä se? Don't you dare get over here. I need to kill you. Okei, nyt sieltä tulee joku hirveä bossa mun kimppuun. Pau! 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 Behind you, douche. What's up? What's up? What's up, bruh? Bruh? Are you mad, bruh? I died. I died. Joo. Se oli ihan mä ja se yksi. Juu. Mikäskään tätä on tää mappi, joo. Tää shit. Joo. Mä pelaan vielä yhden round, jos tässä menee pitkään. Mutta mä en halua tehdä mitään kauhean pitkään. Niin. Elikkäs. Mä tykkään tässä pelissä siksi olla, että mä yleensä trollaan kaikkia, että mä niin kun, otan jotkut ihan huonot armorit ja sitten menen vaan sillä lailla hakkailen kaikkea jollain luulla. Ja sitten tällä fishing rodilla heittään. Sitten mä craftaan 1,000,000 niitä. Inventori täynnä fishing rodeja. Ja niin, tässä saa punaisia kukkia. Mä pystyn tekemään siitä itselleni tää punaista väriainetta ja sitä kautta pystyn tekemään itselleni kaikkea hauskaa. Sitten apuja. Täällä on jotain aika pro-tyyppejäkin. Joo. Tää saattaa olla vähän tylsää katsottavaa, kun mä en oikeasti osaa tehdä melkein mitään. Mä vaan kuvaan sitä. Mä haluan ensin opetella vähän, että minkälaista tästä tulee ja katsella, että miten se tapahtuu ja muuta. Ja sitten niin. Hei kato, jos full letterit. The best. I wanna be the very best. Sorry. I wanna be the very best. Se voiman sisällään. Fuck. Okei. Joo, toivottavasti tässä nyt on kuollut heti. Ei vitsi, tää on tää mappi. No, ihan sama. Joo, toi meni vähän huonosti, kun se yksi lähti heti mun kimppuun. Joo. Mä en oikein keksi mitään sanottavaa. Mutta siis niin. Kaikki keitten kanssa mä niin kun tällä kanavalla pelaan. Tai suurimmaksi osaksi pelaan yleensä tän pikapojun kaa. Tossa alan pelaamaan, kun koulut alkaa. Ja sitten tätä pelaan saateen henkilön kanssa kuin Monsur. Ja sitten tällainen kuin Absudin, kun sen headsetin mikki hajos. Niin se ei oo oikein voinut pelata munkaan ja muuten. Niin
Otetaan tähän väliin taas tämmönen kiva pieni trollirauhi. Paljon blogeja. Vettä stringiä. Ei, mä en saanut helmettiä. Nyh. Nyh. On melkein koko valkoinen mies. Lumimies. Lumimies. Pitää odottaa, että saa helmetin. Eiku oli tuolla, jes! Olin niin sokea, etten nähnyt sitä. Jääkäätte tänne. I don't need those. Eikä kukaan käy mun kimppuun heti spawnista. Se ei ole yhtään mukavaa. Tai se ei olisi yhtään hilpeää, niin kuin Master MC PvP sanoisi. Mutta kun en ole Master MC PvP, niin en sano niin. Muuten se olisi matkimista. Mutta sellaista en halua. Hyhy. Hyhy. Huhu. Otetaan pari blokkia alaspäin. Ja yksi blokki alaspäin, niin joo. Niin eihän mä noita laittaa. Mun pitää tehdä taas stonesta taas base, että kukaan ei voi sytyttää tätä tuleen. Joo. Juu. Hyi, pilvi. Pitää laittaa pilvet pois. Video settings, ropes off. Näin on paljon helpompi pelata. Onkohan tuolta tippunut joku tai jotain tämmöstä? Tääs tosta crafting table ja miljoona tikkua. Miljoona tikkua. Ja. Ei se on mä ja joku tyyppi enää. Onkohan se tyyppi tuo keskellä? Oh. Se on hyvä. Sillä ei olisi housuja. Tää tyhmää ei pysty käyttämään crafting tablea tossa kohtaa. Mikä tossa on just 4 lisää fishing rodia. Nyt. Ase toi. Noin. Pistetään tohon toi. Ei, otan toi tohon. Ja blokit. Otan toi hydropsi. Et osu, jos yrität heittää sen. Pium! Boom! Boom! Moikka!
Joo. I am a troller. Live. Dead. I'm a troller. You're troller. Hei, kato, se taas tippuu. Joo. Mä menen tänne. Ei vääräks mun. Mä oon sokea taas. Niin, tänne. Mä tykkään tästä paikasta. Tähän taas ja F5 ja näin. Joo, se video oli siinä sitten. Kiitos, että jaksoit katsoa. Toivottavasti pidit, ettei ollut ihan surkea. Mutta nähdään sitten vaikkapa seuraavan videon parissa. Ja se olisi sitten moikka moi!